hyvää. International Record Store Day, levykauppa X ja kaikki muut. Sami Jaffa tässä näin, vähän sen tuumailen. Täällä on mun koira ja sitten on myöskin tuonne iso tällainen kaktus, minkä kanssa pitää taistella tänään. Ja semmoista se on. Niin vinyyli oli pienenä ihan sairaan tärkeä asia ja siihen kulutettiin kaikki rahat, mitä mahdollisesti sai. Eli se tarkoitti viikkorahat ja sitten mä sain vähän penne, jos mä heitin roskat pois. Ja sitten mun broidi alkoi lahjomaan mua, että kun silloin se roskavuoro, niin mä sain sitten 50 penniä, jos mä sen roskat sen sijaan ulos. Se oli kaikki talon kundit ja tytöt, niin kaikki osti vinyyliä ja se oli aina iso tapahtuma, kun sai jonkun hyvän uuden levyn. Ja niitä kuunneltiin ja meillä oli aika iso kasa himassa, kun kaikki perheessä kuunteli, mutsi, faija ja veli ja sisko, niin kaikilla oli omat kokoelmansa LP:tä. Se oli sellaista nuuhkimista ja siinä oli jotain jännittävää, kun sai sen plastiikan ensin siitä irti ja sitten vähän sen nuuhkista tuoretta vinyyliä. Tuoksi ihan sairaan hyvältä. Ja sitten vaan soimaan ja toivon mukaan levy oli hyvä. Että ei mulla usein mitään isompia pettymyksiä ollut sun muuta, mutta se oli nastaa aikaa. Ja mä oon nyt vähän sen palannut siihen kanssa, että mä oon vihdoinkin asettunut aloilleni täällä. Että mun vinyylikokoelma tavallaan katosi tuossa vuosikymmenien varrella. Ja musta tuli CD-mies vähäksi aikaa sun muuta ja nyt mä oon asettunut taas tänne Härmään asumaan, niin mä oon alkanut kerää vinyyliä ja tässä on mä löysin mutsin kellarista mun. Tää on niin kuin mitä mä muistan. Mä muistin, että mun eka vinyyli oli Dixieland levy, missä oli punainen paloauto, mutta tää yhtäkkiä kolahti, että tää oli vielä sitä ennen. Tää oli ostettu mulle, mutta mä ostin itse sen Dixieland vinyyli. Nyt tässä on kovaa kamaa. Ja täällä on vielä nämä mun vanhat stickerit, mitä mä laitoin joskus nadina. Mä oon varmaan ollut joku 5-6 jotain sellaista. Niin Happy Songs, Walt Disney Happy Songs. Se oli kovaa. Mut sitten kun tuli ensimmäinen oma LP, eli tämä, kun sen sai sitten painosta ja hieno riipisen kuvan kanssa, niin kyllä se tuntui aika ufolta, mitä mä olin 16 silloin. Niin tuolla mä oon. Ja silloin oli hattu päässä. Olihan sitä mieletöntä kuunnella sitten meihimaa ja kutsu vähän frendejä ympärille ja kuunneltiin tätä, niin aika makeeta. Ja sitten tietenkin kun tuli tää, niin oli jotenkin vielä isompi tai erilainen, kun tässä oli vähän enemmän sellaista omaa saavutusta sitten niinku bändin kanssa, että mä oikein tiedä, miten se sanoisi, mutta tämä oli tärkeä levy. Yhä mun suosikki Hanoi-levy. Sitten kun tulee näitä, me tehdään näitä levyjä vielä. Michael Mon, onko tämä väärinpää kaikki? Ok. Kai te osaatte lukea. Joo, tämä nostaa, kun on gatefoldia ja sun muita. Niin vinyyli on maailman parasta. Mä löysin tällaisenkin harvinaisuuden tuolta Mutsilta. Täydellisessä kunnossa oleva EP. Tästähän saisi kuulla joka rahaakin nykyään. Sitten mulla on nyt tuli viime vuonna esiin ulos mun eka solo EP Innermost Journey to Outermost Mind. Ja mulla on vinyyli himassa siitä, tai se on jossain tuolla paketeissa, mulla on just muutettu, että kyllä se vinyyli tämän CD voittaa. Ei sit pääse mihinkään. Mutta tämä on kuitenkin Japani-versio. Tässä on sellainen biisi kuin Fan from Japan, mikä kandee tsekkaa, että importteja kandee tilata myös. Ikävä kyllä Japanissa ne ei tehnyt tästä vinyyliä. Ja se on, mulla on myös tulossa nyt, että tässä ihan kuukauden kuluttua suurin piirtein mun oma elämäkerrasta tehtiin sellainen UFO-vinyyli, missä valittiin niinku 4 excerptiä kirjasta, jotka mä sitten luin studiossa ääni tavallaan kirjaksi. Ja sitten minä ja Janne Haavisto pantiin sinne musaa sinne taustalle vähän sen
moodia lisäämään sun muuta. Niin tota, se tulee, se on aika UFO-levy. Siitä tulee varmaan joku keräilijähomma, että mä en tiedä paljon niitä painetaan. Eka painos on se Jenkeissä, oli muistaakseni 3000, että ihan kunnioitettava määrä, mutta Amerikassa on mittasuhteet aina erilaiset. Papu, hei. Ja tota, ja semmoista. Ja Animal's Journey to Animal's Mind, niitä painetaan lisää. Että pitäisi saada nyt huhtikuussa, pitäisi saada lisää vinyyliä, että levykauppa X:stä, niitä sitten taas löytyy. Hyvää Record Store Dayta. Mä muistan tämän päivän todella hyvin, kun mä asuin New Yorkissa. Ja se oli aina sellainen todella iso tapahtuma, minne kaikki sitten meni. Ja se oli ihan valtava tapahtuma, että tota, kandee käydä ostaa vinyyliä. Tiedätkö miksi? Siksi, että minäkin saan siitä rahaa, jos ostat vinyylin, mun tekemä vinyylin. Toisin kuin tuosta striimauksesta. Elikkä vinyyliä ostamaan. Se on kivaa ja nastaa ja hyvää ja ne kuulostaa paremmalta.